Tervetuloa Minimalismi-podcastin 8. jaksoon, joka on samalla minimalistin asunnon esittely. Mun nimi on Teemu Kunto, tosi kiva kun oot mukana. Mä toteutin pari vuotta sitten mun suuren unelman, josta olin 10 vuotta haaveillut. Muutin tänne Suurkallioon, virallisesti Alppiharjuun Porvoon kadulle. Ja asun täällä tämmöisessä yhdessä Suomen suurimmista taloyhtiöistä nimeltä Satakallio. Tää on alun perin 60-luvulla tehty kerrostalokompleksi, johon on tehty uusia asuntoja 2-3 vuotta sitten tonne vanhojen talojen katolle. Asun siis 10-kerroksessa Kallion kattojen yllä. Tää asunto on kaikin puolin mun mielestä aivan täydellinen ja viihdyn täällä todella hyvin. Yksi parhaita puolia tässä on ehdottomasti myös tämä maisema, joka täältä talon katolta näkyy. Pasilasta Linnanmäelle kiljunta kuuluu, kun siellä lapset iloitsee ja aina Brahen kentän yli Kallion kirkolle asti on näkymää. Ovesta kun tullaan sisään, niin on pieni eteinen. Siinä on pari peilikaappia ja pääsy kylpyhuoneen puolelle. Kylppärin jälkeen oikealla on yhdistetty lapsen huone ja mun työhuone. Siinä mä 8-4 teen töitä, kun lukiolainen on koulussa ja muun ajan sitten päivästä huone on hänen käytössään. Muu tila on sitten yhdistetty mun makuuhuoneeksi, olohuoneeksi ja keittiöksi. Kaappitila on juuri minimalistille riittävästi. Kylpyhuone on ihan sopivan kokoinen ja pesukonekin sinne mahtuu. Terassilla on 24 tilaa. Toimii näin kesäaikana hyvin toisena olohuoneena. Mahtuu pitämään vaikka vähän isommatkin bileet. Olohuoneen viihdekeskuksen sydämenä on Yamahan MusicCast vinyylisoitin, joka ymmärtää myös kaikkia nykyaikaisia streaming-palveluita. Siihen on kytketty Genelekin kaiuttimet ja Samsungin 75-tuumainen The Frame-telkkari. Tää on sopivan litteä seinälle ja siihen sai kivoja kehyksiä magneettikiinnityksellä. Lattialla on Genelekin suppari ja kaikki johtotehtävät ja piuhasalaatti on piilotettu tonne vinyylisoittimen alla olevalle hyllylle. Siellä on myös Apple TV ja Wifi. Vinyylilevyjä mulla on tällä hetkellä 24. Ei ole tarkoitus niitä hulluna keräillä, mutta varmaan jokunen tulee vielä hankittua. Kirjoja en omista kuin ihan muutaman, mutta kirjastoa käytän kyllä ahkerasti. Sohvan virkaa toimittaa tanskalaisen Karupin Futon vuodessohva. Tää oli alun perin mulla tuolla työhuoneessa silloin, kun lapset kävi vaan viikonloppuisin yökylässä, mutta nyt kun teini asuu siellä ja hänellä on siellä sänky, niin tämä siirtyi olohuoneen puolelle. Tästä saa tosiaan halutessaan vuoteen. Vuoteesta puheen ollen mulla on itsellä sänkynä tämmönen 180 senttiä leveä Futon tuplapeitolla. Futon patjan alla on pari tommoista japanilaishenkistä tatamia, niin ei ole patja suoraan lattiaa vasten, niin ei ole mitään kosteusongelmia. Noissa on semmonen mukava riisiviljan tuoksu. Sängyn takana mulla on tämmönen matala pieni lipasto, jonka sisällä on kaikki mun omat vaatteet. Lipaston päällä on kaikille sälälle tommonen Ikean bambulautanen, ne pysyy siinä mukavasti järjestyksessä. Sitten on toi Beaton kaiutin, mikä oli aikaisemmin työhuoneessa, mutta nyt tässä ja terassikäytössä. Ja täällä nurkassa on tämmönen latausasema, missä voi ladata puhelimen ja kellon ja ourasormuksen ja sitten on yölamppu. Toisessa ylälaatikossa on sukat ja kalsarit ja teepaidat ja muutamat villasukat. Sen alapuolelta löytyy sitten shortsit ja housut ja farkut kaikki omasta laatikostaan. Kolmannessa laatikossa on muutama neule ja sitten on lenkkikamoja. Hupparit on päällystakkien kanssa eteisen peilikaapissa. Siinä on mun muutama paita ja meidän molempien takit. Hattuhyllyllä on sekä mulle että lapselle oma laatikko, mun omassa on vähän väljempää. Ja alhaalla on kengäteline. Tossa on kaikki mun kengät ja osa myöskin teinin kengistä. Toisen peilioven takana on siivouskomero. Siellä on lattianpesuvälineet,
pesuaineita ja jotain imurin osia, vähän kenkien puhdistusaineita ja muuta. Mulla löytyy myös tarpeeton silityslauta ja rauta, jos joku tarvii, niin täältä saa noutaa. Ylemmällä hyllyllä on roskapusseja ja paristojen keräyspussi ja ylimmäisellä kynttilöitä, vähän kestokasseja ja työkalupakki. Kesähelteillä aivan ylivoimainen on ilmalämpöpumppu, joka tässä kattoasunnossa oli onneksi vakiona. Muuten täällä olisi kyllä aivan liian kuuma. Keittiö on kaunis kiiltovalkoinen mustalla marmoritiskillä, mutta kaappitilaa tässä oli huomattavasti vähemmän kuin mun edellisessä asunnossa. Kahvia keitetään viikonloppuisin mutteripannulla ja tehdään lattea. Arkisin kaadetaan vettä Chemexiin. Leivän paahtimena on mun ainut kaupallinen yhteistyö, eli brittiläinen Dualit. Fire on edelleen Jack Daniels pullossa. Kaikki kaapit auki. Maustekaappia tässä asunnossa ei ole, vaan lieden yläpuolella on ilmanvaihtokone. Aika tiivistä, mutta kaikki mahtuu. Oikeanpuoleisimmasta kaapista löytyy viinilasit, viskilasit, myöskin juomalasit ja kahvikupit. Muumimukit on lapsen omaisuutta, ne ei ole mun henkilökohtaisesti. Alimmalla hyllyllä on leipäkori, vähän serviettejä ja lasin aluset ja muuta tarpeellista. Tiskikaapin alahyllyllä on paistinpannu ja pieni kattila. Sitten on kaikki lautaset, mitä tästä taloudesta löytyy. Edelleen muumiastiat kuuluu lapselle. Tykkäisin pitää kaikkia kulhoja ja kippoja omalla paikallaan, mutta koska kaappitilaa on tosiaan hieman vähemmän, niin niitä täytyy luovasti asetella päällekkäin. Astian pesukone on tyhjänä, eli kaikki astiat oli kaapeissa omilla paikoillaan. Kahvi- ja kuiva-ainekaapissa säilytetään Chemexiä ja lapsen leivontavaakaa, jota käytän kahvin punnitsemiseen. Täältä löytyy myös kaikki mausteet, jauhot, riisit ja muut ryynit, koska mausteille ei tosiaan omaa kaappia erikseen ole. Minimalistin jääkaapissa on usein pääasiassa ketsuppi ja valo, mutta kyllä me poikkeuksetta melkein joka päivä lapsen kanssa ruokaa laitetaan, joten löytyy sieltä välillä muutakin. Pidän vettä myös jääkaapissa, koska hanasta ei tule riittävän kylmää. Pakastimesta löytyy yleensä vähintään yksi pakastepizza. Maailman söpöin minimalistinen viinikaappi on poikkeuksellisesti tyhjänä, koska vietän tipatonta toukokuuta. Viinikaappi haukkaa osan ruokailuvälinen laatikon tilasta, joten ne on hieman ahtaasti. Samoin kaikki kauhat ja lastat ja muut ruoanlaittovälineet, mutta kyllä ne tänne laatikkoon juuri ja juuri sopii. Alimmassa laatikossa on astianpesukoneen tabletteja ja patalappuja ja kintaita ja leivinpaperia ynnä muuta. Ruokapöytänä on klassikko vanha Artek ja tuolit on kokoelma Ikeaa ja vähän parempaakin designia. Työhuoneessa asuu pääasiassa teini-ikäinen lukiolainen. Seinällä on hänen ukulele ja vuosikalenteri ja iskän pari vinyylilevytaulua. Sängyn alta tulee vetämällä toinen sänky, sen alla on myös petivaatelaatikot, niin siitä saa sitten viikonloppuisin vieraileville sisaruksille myös tarvittaessa pedin. Maisema on tälläkin puolen asuntoa ihan kohtalainen. Ikkunasta voi vähän kuikuilemalla jopa nähdä meren. Aamuaurinko mukavasti täältä lämmittää. Avokirjahylly on teinin käytössä. Siinä on hänen kirjojaan. Löytyy myös jotain meikki- ja hiusasioita sekä koruja ja pari pupua. Työpöytää käytän sitten itse niin töiden kuin podcastien tekemiseen. Työsuhde MacBook Pro ja firman satulatuoli. Lapseni ei ole minimalisti enkä esittele hänen kaappiensa sisältöä, mutta työpöydän yläpuolella olevassa kaapissa on kaikenlaista krääsää, ylimääräisiä laturijohtoja ja lääkkeitä, kirjekuoria ja laatikoita ja joulukoristeet. Pöydän alla mojailevan robottiimurin lisäksi täältä löytyy Dysonin rikkaimuri, jolle ei oikein parempaa paikkaa ole löytynyt. Vahtia täällä kartanon itäsiivessä pitää teinille syntymäpäivälahjaksi hankkimani Jungle Skoog. Edellisen asunnon esittelyvideolla sanoin, että en olisi kyllä itse sellaisia kaakeleita valinnut, mitkä siellä oli kylpyhuoneessa, mutta tässä asunnossa sen sijaan on juuri semmoiset laatat niin seinissä kuin lattiassakin, jotka olisin kyllä itsekin mieluusti valinnut. Pesualtaan alla olevissa laatikoissa on vessapaperia,
teinin suoristusrauta, kynsileikkureita ja piilolinssejä ynnä muuta sellaista. Peilikaapissa on ylähyllyllä mun hiusvaha ja tuoksut ja deodorantti ja trimmeri, keskimmäisellä hyllyllä hammasharjat ja aurinkorasvat ja alimmainen teinin käytössä. Pesukoneena palvelee edelleen vuosia sitten hankittu käytetty päältä ladattava, sen takana pyykkiteline. Pyykkikaapissa on pyykinpesuaineita, puhtaita pyyhkeitä ja poikkeuksellisen tyhjä pyykkikori. Tykkään erityisen paljon sadevesisuihkusta ja käytän sitä joka kerta, kun itse suihkussa käyn. Käsisuihkun alta löytyy korista pesuaine ja shampoo. Hoitoaine on näköjään päässyt loppumaan. Seinällä on runsaasti koukkuja pyyhkeille. Iltaisin voi ihailla upeaa auringonlaskua niin terassilta kuin sisätiloista. Rakastan noita korkeita ikkunoita. Tälleen mä asun. Kiva, kun olit mukana kattoos kämppää ja tervetuloa käymään. Jos tykkäsit videosta, niin peukuta ja kommentoi ja muista myöskin tilata kanava. Seuraava Minimalismi-podcast jälleen viikon kuluttua. Moikka!